かしてやらおう。おかしてやらおう。96かたかな墓場より。96かたかしなおうちが。ねえ。96かたかなは、びっこおっこ。Mikä siellä on? Mitä kamaa? Siellä ne vaan on. Pikku ukko kasvaa. Ooi. Tuletko sinä tänne? Tulepa tänne. Noin, katsotaanpa tiellä. No niin. Tieltä me nyt katsellaan. Sunnuntaata ja... Sunnuntaata on ja... Tieltä me katsellaan. Niin. Vielä ei piästä kallaa, mutta... Eiköhän me ensi kesänä sitten käydä kalassa. Kalassa yhdessä sitten. Niin. Joo, eihän tässä tämän kummosempia. Viikonloput mennään aina. Pikku ukon kanssa touhutessa ja näin ikkästi. Ja tuota... Tosiaan... Siellähän on Turussa ollut vakavia tapahtumia tuossa nyt lähipäivinä ja onhan se niinku, sitähän on voinut vähän niinku ootella jo, että milläkö semmosia rupeaa tapahtumaan. Nythän niitä tapahtui ja sitten kun miettii sitä siltä kantilta, että se on ihan sen takia, että tietty päättäjäryhmä päättää tämän mua asioista. Kaiken lisäksi ne tekee tuota kansalaisten verorahoilla. Ja ne on johtanut siihen, että Suomi ei ole ennen semmoinen maa, missä pystyt menemään torille. Ja vaikka työntelemään lastenvaunuja, vaan sanot, voi lahdata sinne torille. Niin tuota, siitäpä sitä vopkista ei olekaan ne ihmetellä. Mutta yhden ihmisryhmän, muutaman päättäjän tähän. Maa alkaa mennä siihen pisteeseen, että ei ole enää turvallista liikkua. Mutta palataan niihin vielä joskus tarkemmin tuossa. Tarkemmat analyysit. Mielipiteet kertoo sitä asiasta, mutta... Ja se kysymysvastausvideo pitää tuossa tehdä. Koette, jos tänään kerkeisi vielä se kysymysvastausvideon tehdä. Mutta nyt me lähdetään kyllä syömään. Me lähdetään uomapalalle, ei minkään. Lähetäänkö me aamupalalle? Lähetäänkö? Ja just se, että tuli mieleen, että tämmönen pikku ukko, niin miten sitä tämmöisiä turvallisesti kasvatetaan sitten tulevaisuudessa, kun tuota, et pysty juuri missään kohta liikkumaan. Ala pelätä, että jotta hippejä tulloo kimppu. Niin. Mutta ei tässä mitään. Näin kuvin ja näin tunnelin.